Kello on 6 jotain ja kohteena on siis Inari, jossa mun mummo asuu. Mä oon nyt menossa sinne siitä nyt varmaan jo vuosi, kun mä näin mun mummoa viimeksi kunnolla tämän koronan takia. Se on saanut rokotuksen, niin voi sit mennä katsoa sitä. Mut joo, nyt pitää mennä lentokentällä, muuten mä myöhästyn sit lennosta. Huomenta. Mä katon. No niin, nyt ollaan melkein kohteessa. Tuolla on mun kamat. Tässä on semmonen semmonen iso sinikukkainen korkea semmonen kuin ikiviuhko. Tässä on tomaatit. Niin kun on tommosia ja sitten elokuussa mä syön tomaatti. Niin musta tää on semmonen ihme aina. Ei oo kiirettä, pojat. Niin, sit tarvitaan työkalu. Mä tarvin kuumaa vettä. Eikö tuolla kerma? Ei oo täällä hyllyllä. Tuo on pipparahkaa. Täällä. Tässä. Rahkakin on nykyään erilaista kuin ennen, ei ole rahka enää semmoista kuin ennen. Koska muistan hyvin ja tytöt muistaa myöskin. Joku tulee. Toi on ihminen. No ei sitten, mennään katsomaan. Kummitus. Ei ollut. Joo joo. Aivan. Oota, mä laitan noin lasten. Pääsiäiseksi tullut. Mitä niille poroille nyt tapahtuu? Mitä niille tehdään? No ne kuljetetaan aijasta toiseen. Okei. Ne on ollut tuota ja vien ehkä vasotusaitaan ja se on semmoista nyt tämä on. Okei. Olipa mukava. Sinunkin mukava. Ennen oli rahkat paremmin. Niin silloin aina ennen pääsiäistä niin Lahden torilla. Joku myi sitä oikein, joku maalainen sitä maalaisrahkaa, mikä oli semmoista murumaista, että se oli tuommoista niinkö sileetä niinkö nykyään. Niin aina hirveä show oli meidän äidin kanssa, kun piti lähteä nimenomaan sitä rahkaa aina hakemaan sieltä torilta. Joskus sitä ei ollut ja sitten se oli ihan kauhean. No niin ei muuta. Vesi kiehuu. Sitten saa joku paino. Tai saat koristella tän sitten. Hienosti meni. Nyt
se lähti sen sinitiainen. Toi on lapintiainen, millä on tommonen vähän oranssi maha, joka on nyt syömässä tuossa. Oli ensimmäinen tämä päijät Hämeestä tuolla saaristossa näin jo aikaisemmin. Se lähti varmaan jostain tuosta tulvan reunalta ja nousi ja lensi sitten tästä yli. Pitää seuraavat laittaa ihan eri. Ei laittaa tähän ollenkaan. Ihana. Pitää kiinni. Laita, no. Nyt se on kyllä ihan, laita sinne. Vaihdetaan puoleen. No, mä oon kävellyt täällä mummin mökin lähistöllä. Mä spottasin tollasen poroparven, ei se parvi, kalat asuu parvissa. Lauman, porolauman. Ja ne kaikki spottas mut ja ne kaikki tuijottaa mua. So, this is a little awkward. Itse asiassa mä toivon, että ne on poroja, mä en tiedä, onko ne on susia. Jos ne on susia, niin tästä tulee mun testamentti tästä videosta. Ne tulee samaan suuntaan kuin minä. Mulla on aina ollut porojen kanssa sellainen outo suhde. Musta tuntuu, että niissä on jotain, tiedän, jotenkin erilaisia. Ja okei, ne on poroja. Ne vähän seuraa mua. Which is fine. Ne on niiden aitauksessa. Sitä paitsi porot ei muutakaan syö lihaa, joten mä en oo niiden listalla. Oh god, miksi ne on ihan punaisia? Okei. Tai yksi on tosi sosiaalinen. Toi kannattaa possulta. Onks toi edes poro? Mikä ihme toi on? Minä olen Pipsa! Tuu tänne. Tai älä, mun pelottaa, että jos se poro on mistä tulee, niin se ampuu mut. Huomenta. Tämmönen mun pitää mennä hiljaa. Huomenta! Huomenta! Voi! Voi! Voi!
Sä voit sen laukunkin jo viiä vai pitääkö se sitten? Mummo, tää on video. Ei tota, no nyt älä mennä.